Tuloskausi jatkuu konepajoilla. Tänään saatiin Cargotecilta sekä Konecranesilta Q4-raportit. Siinä asiassa mietitään isoa kuvaa. Nämä raportit ei kauheasti sitä meillä muuta. Meillähän odotuksena on se, että heikentyvä talouskehitys, muuttunut korkoympäristö, nämä vaikuttaa sitten konepajoihin tuleviin tilauksiin. Ja uudet tilaukset on sitten ehkä merkittävimpiä ajureita sitten osakkeen kannalta. Että jos nähdään sellaisia raportteja jatkossa, että uudet tilaukset tulee alas, niin kyllä osakkeetkin sitten reagoi siihen negatiivisesti. Mutta jos mennään tämän päivän tuloksiin, otetaan vaikka tuosta Cargotecistä. Siinä se vahva raportti, mutta jälleen kerran McGregor totta kai pilasi sitten muuten vahvan raportin. Tilauskertymä edelleen nousujohteista. Kalmarilta ja Hiabilta molemmilta todella hyvät tulokset, mutta McGregor toteutunut tulos miinus 31 miljoonaa, kun konsensusennuste oli plus 4 miljoonaa euroa. Todella iso jättö ja selittää pitkälti tuon tämän päivän heikon kurssireaktion. Mutta sinänsä, mikä on positiivista, on se, että yhtiö reagoi nopeasti tähän McGregorin tilanteeseen ja on aloittanut siellä merkittävät rakennejärjestelyt. Näillä sitten koitetaan saada tämän divisioonan kannattavuutta parempaan suuntaan. Mutta se, mikä nyt on aika lailla selvää, on se, että tämä McGregorin divestointi tulee viivästymään. Yhtiö vähän vihjaa samansuuntaisesti myös tuossa konferenssipuhelussa, että mitään ei kannata kyllä H1:ltä odottaa tänä vuonna. Yhtiö odottaa, että rahoitusmarkkinoiden tilanne rauhoittuisi ja esimerkiksi private equity sijoittajat, heidän pääsypääomaan olisi parempaa. Ja toinen kriteeri sitten divestoinnille on se, että McGregor pystyisi näyttämään uskottavampaa tuloskäännettä. Yhtiön konferenssipuhelussa oli aika lailla positiivinen sävy markkinanäkymistä, mikä menee ehkä pikkasen meidän odotuksia vastaisesti. Yhtiö kommentoi, että vaikka talous on menossa heikompaan suuntaan, niin edelleen kuitenkin myyntiputkessa on tavaraa. Osittain tämä selittyy sillä, että Hiab, jolle kuorma-autot on tärkeä osa liiketoimintaa, niin näissä nähdään sitten isoja pullonkauloja tuotannossa, ja Hiab ei pysty toimittamaan niin paljon tavaraa kuin haluaisi. Sitten tämän päivän toinen raportoija oli tuo Konecranes. Sen raportissa aika vähän yllätyksiä, pääosin linjassa sitten odotuksiin. Ehkä semmoinen pieni kauneusvirhe oli tuo kunnossapidon tilaukset, joka tuli alas 8%. Sitä ei ehkä kannata säikähtää, koska se selittyi vertailukauden vahvalla tilauskertymällä. Konecranes järjestää ensi toukokuussa pääomamarkkinapäivän, jossa sitten kuullaan yhtiön strategiasta lisää. Yhtiö vähän vihjasi tuossa konferenssipuhelussa, että se liittyy sitten teollisuuslaitteiden ja kunnossapidon tiiviimpään yhteistyöhön. Ja yhtiöllä on tarkoitus sitten maksimoida tilausten ja palveluiden sit koko elinkaaren arvo asiakkaalle. Jotakin tähän liittyvää siitä varmaan kuullaan sitten toukokuussa. Mutta kaiken kaikkiaan nämä Q4-raportit ei muuta meidän näkemystä. Konecranes edelleen meidän suosikki. Osakkeessa nähdään pikkasen vielä kurssinousupotentiaalia. Cargotec sen sijaan on aika lailla täyteen hinnoiteltu. Mutta niin kuin alussa totesin, niin talousnäkymä on hyvin haastava tässä tilanteessa, että se menee heikompaan suuntaan. Asiakkaiden päätöksenteko on viivästynyt, ja jos todellakin nähdään jatkossa raportteja, tilaukset tulee merkittävästi alas, niin kyllä siellä osakkeetkin sitten seuraa perässä. Varovainen kannattaa olla, mutta jos jotain haluaa ehkä, jos jonkin haluaa suhtautua positiivisemmin, niin kuin sitten joku näkyy ehdottomasti.